Susanna saapunkin sivusta seuraavalle tälleen, niin vuorijuoksijan mattotesti näyttää aika rankalta kokemukselta, mutta ilmeisesti teet sitä aika usein tai ainakin usein jo täällä juoksemassa matolla. No kyllä, jos Rovaniemellä on, niin tuossa matolla kyllä se tutuksi on tullut. Ja, et siinä mielessä ei ole millään tavalla meille outo. Kuinka ominainen testi tuo on vuorijuoksija? Tuo on niin kuin viimeisen päälle lajiomainen testi, että 12,5% ja siihen lätkitään 2 minuutin välein vauhtia lisää. Kuinka raskaalta se tuntuu urheilijana vetää tuolla? No, kyllä se matto aina voittaa, vaikka kuinka yrittäisi taistella vastaan. Kyllä se lopussa tuntuu pahalle. No, olet kiertänyt nyt vuorijuoksun maailmankappia yhden kauden ajan. Niin missä tällä hetkellä sun mielestä tasollisesti mennä ja missä on ehkä tulevalle kaudelle niitä tavoitteita? Ilmeisesti oli EM ja MM-kisoja tulossa. Joo, viime vuonna niin kuin parhaat kisat oli 4. ja 5. maailmankapissa, että kyllä sitä lähdetään parantamaan. Ja kyllä nyt kun on vuoden saanut niin kuin oikeasti juoksijana harjoitella, niin ollaan ihan eri lähtötilanteessa. Sitten kesällä on kovat tavoitteet EM ja MM ja totta kai maailmankapissa haluan pärjätä. No, vuorijouksu lajina saattaa olla monelle vielä aika tuntematon, niin pystytkö muutamalla sanalla avata, mistä siinä lajissa oikein kyse? Eli vuorijuoksuhan kuuluu kansainvälisen yleisurheiluliiton alaiseksi lajiksi. Ja me Suomessa tietenkään ei ole vuoria, niin eipä meillä hirveästi ole kisojakaan. Et pääsääntöisesti maailmankappi pyörii Keski-Euroopassa ja arvokisat on, EM:t on tänä vuonna Espanjassa, mutta sitten MM:t on marraskuussa Taimaassa. Et se on vähän eksoottisempi kohde. Ja Maailmankapista oli jo puhe, niin kuinka monta maailmankapin kilpailua yleensä niin kuin kauden aikana järjestetään? Ensi kesänä on 12 maailmankapin kisaa ja mulla niistä ohjelmassa näillä näkymi 9. Siinäkin saa juosta. Ehkä kiinnostaa tietää, oletko laskenut, kuinka paljon tulee juoksukilometrejä vuoden aikana, jos kaikki treenit ja kisat lasketaan yhteen? Tähän mä uskaltaisin valehella. Onhan ne meillä harjoituspäivässä kirjassa ylhäällä. Mä sanoisin, että se on varmaan siellä 4 tonni huiteilla tässä vaiheessa. Sekin on aika kova luku. Kohta ilmeisesti lähdet takas reissun päälle. Nyt oot saanut muutamia treenejä täällä Santosportilla vetänyt. Minkälaiset puitteet Santosport tarjoaa sulle kauteen valmistautumiseen? No, tänne on aina kiva tulla täällä Riikan ja testiasemalla. Kaikki hommat toimii tosi hyvin ja on kaikki, mitä itse tarvii, niin on kiva tulla aina käymään kotona. Ei muuta kuin tsemppiä kautta. Kiitos.